oikein hyvässä juurissa, 16.30. 16.30. Ammattilaisia. Tähän ennakin mä oon viitannut kelloaikaan, koska sä oot 16.30 tossa kunnossa, että toi mallinukke, sä oot ujottanut liian pitkään, se on laitettava nyt nippuun tai ainakin pyrättävä siihen. Niin kyllä sä oot tyyppi, sä oot the tyyppi. Mutta se mikä tässä niinku on hienoa, että vähän valheellisesti, mutta aika usein valheen kautta pitää antaa vähän balsamia haavoille. Niin tässä kerrotaan, että tarina ei kerro, kumpi voitti painin, mies vai mallinukki, nukke. Ja sitten se jätetään niin kuin avoimeksi, koska epäilemättä tämä viesti tulisi myös putkassa olevan miehen tavoittamaan, että sä oot muuten sitten mallinukia tai neppäriin. Niin kyllähän tämä nyt peli oli selvä, mä haluan parantaa vieläkin enemmän 16.30 juuri sen haamon elämää. Totta helvetissä voitit, mallinukkihan meni rikki. Tilannehan on selvä. Se on varmaan, jos mallinukella käsi liikkuu, se olisi taputtanut siihen maahan luovutuksen merkiksi. Se ei ehtinyt. Tänään oli jossain lehdessä juttua myöskin tällaisesta miehestä, joka on kovasti ihastunut tämmöiseen seksinukkeen, jonka kanssa hän harrastaa seksiä, mutta tämä mies vielä keskelliksi sahvalla. Joo, ja tämä mies vielä kertoi, että hän ei kyllä aloitetta suostu tekemään. Niin se olisi olla sama hahmo. Mä en tiedä mikä on. Se on kattonut siitä mallinukkeisia tavaroita, joo, toivottavia mun emäntä. Ylämatka, lomamatka, välimatka, vapaamatka. Radio Rock kuuluu kaikkialla. Internet ja asenne yhdistää. Supla.fi/radiorock.